Seuraavalla videolla tulet näkemään jotain erittäin erityislaatuista. Tämä kyseinen reissu on ehkäpä mun huonoin kalareissu, mitä mulla on ikinä ollut. Ja jotta pääsisit jyvälle siitä, että mitä kaikkea tulla reissulla oikein tapahtui, niin älä please skippaile tätä videoa, koska sä tulet missaamaan näin hirveästi tästä yön kulusta ja tästä tarinan kaarasta, jos skippailet. Ei mulla muuta. Oikein nautinnollisia elokuvakatselmushetkiä. Moikka uuden videon pariin. Tänään avataan kuhan uistelusiisoni vuodelle 2019. Tervetuloa messiin veneeseen. Mä paraikaa tässä näin zoomailen vähän ja luotailen kalapaikkoja. Mä oon ajellut tässä nyt jonkun matkaa ja tutkiskellut kaikuluotaimesta, että missä kalat tällä hetkellä on. Sen mä tiedän, että ne on vielä isolta osin tuolla kutupaikoilla matalammassa vedessä. Mutta mä en nyt ensisijaisesti halua lähteä kalastamaan niitä pieniä kutukaloja tai kudun jälkeisiä kaloja, jotka siellä vartoo sitä kutua ja ottaa tavallaan puolustautumismielessä käytännössä ihan mihin tahansa, mikä liikkuu. Se olisi helppoa kalaa nyt saada, mutta ne on yleensä aika pieniä kaloja. Isommat kalat, jotka on jo kutenut, ne painuu tänne vähän syvempiin vesiin, mutta tulee ruokailemaan sitten sinne syvänteiden reunoille ja jopa pintaveteen, nyt kun vesi on muuten ihan älyttömän lämmintä. Se on 23 asteista tuossa ollut parhaimmillaan. Joten mä uskon, että meillä saattaa olla hyvät säänsit saada jotain isoa kalaa, jos me vaan onnistutaan tavoittamaan ne ja löytämään niin kuin ottipelit. Mä ajattelin laittaa yhden vieheen tuohon syvätakilaan, tuohon oikeaan laitaan. Ja sit mä laitan kolme muuta vapaa vetoon eri syvyyksille. Varmaan muutaman vähän niinku pintaveteen ja sit varmaan sen yhden jollain painolla tai tommosella vuoksiviiksi viritelmällä ja siihen lisäksi paino vähän syvemmälle tai pohjan lähelle. Katotaan. Ja sit katotaan, että mihin tavallaan tulee tapahtumia ja katsotaan sen mukaan, että tarviiko sitten syvyyksiä vaihella. Tää tulee olemaan hieman hankalaa yksin. Mä harvemmin tykkään tehdä vetouisteluvideoita just tän takia, että tää on yksin ihan hemmetin vaikeeta, kun sun täytyy... Siis pelkästään vetouisteleminen yksin tällaisella arsenaalilla on oikeesti aika kinkkistä hommaa, etenkin jos vähänkin tuulee. Tää vene ainakin on sellainen, että heti kun päästään ratista irti, vaikka olisi tosi tyyntä, puhumattakaan siitä jos tuulee, niin tää lähtee tekemään U-kierrosta välittömästi. Eli siis just se, että kun sun täytyy monta vapaa viritellä ja nostaa kaloja ja kaikkea ja sit vielä kuvata, se on ihan hemmetin vaikeeta. Mut nyt on tämmönen kaunis keli, niin mä uskon, että me varmaan saadaan ihan hyvä video aikaiseksi. GoPro mulla on myöskin mukana, mutta kävi klassiset, eli muistikortti jäi rannalle. Mulla on viime vuosina jäänyt vetouistelu hieman vähemmälle. Jotkut saattaa muistaakin mun toilailuja vetouistelun parissa, nimenomaan kun mä oon joutunut yksin tätä pitkälti harrastamaan. Mulla ei silleen ole semmoista kalakaveria koskaan ollut, joka olisi niinku jeesimässä. Täällähän on ihan pirun hauskaa puuhaa, jos sulla on niinku joku mukana sillä tavalla innokkaasti messissä. Tännehän ei myöskään viitti lähteä silleen tunniksi tai kahdeksi, koska tätä kamaa on vetouistelussa aika paljon, mitä pitää viritellä aina valmiiksi. Useita settejä ja kaikki systeemit, jotka on uistellut, niin tietää kyllä. Niin tavallaan sen takia tää on jäänyt hyvin vähille. Ja mä oon tosi turhautunut ollut viime vuosina nimenomaan tähän kaman kanssa puljaamiseen. Siitä tavallaan syntyikin se ajatus, että ruvetaan harrastamaan semmoista minimalistisempaa kalastusta. Eli tavallaan mennään niinku taaksepäin, ruvetaan enemmän onkimaan, mennään pyörällä kalapaikoille ja käytetään perhosettiä, ruvetaan perhokalastaa ja kaikkea tällaista. Ja sitä mä tein viime vuonna hyvin pitkälti. Mä taisin uistella vaan kerran tai kaksi ja silloinkin vaan yhdellä vavalla muistaakseni. Mä itse asiassa en ostanut uistelulupia ollenkaan viime vuodelle. Nyt tälle vuodelle ostin, koska mä oon syönyt vähän enemmän lihaa tänä vuonna sattuneesta syystä. Ja mä haluaisin ottaa vähän tota puhdasta järvikalaa itselleni talteen syksyn varalle ja ehkä talven varallekin. Katsotaan miten sitä saadaan ja miten se säilyy. Koska se on oikeasti terveellisintä kalaa. Joten sitä tavallaan ollaan nyt hakemassa. Tuossa mulla on hieman viehearsenaalia. Mä uskon, että sieltä varmaan löytyy ihan sopivat ja toimivat pelit. Mulla on itse asiassa tossa vielä yksi viehe, tommonen niinku laukku täynnä neljä täynnä olevaa rasiaa vieläkin lisäksi. Nää on suurimmaksi osaksi mun itse tekemiä vieheitä. On mulla kyllä jonkun verran myös kaikkea kaupan tehtaan juttuja, kaupallista viehevalikoimaa, mutta
varmaan 70% mun itse tekemiä vaappuja, tahovaappuja. Löytyy muuten Facebook-sivu tahovaapuille, jos haluat käydä tykkäilemään, niin mä siellä aina päivittelen, jos esimerkiksi sattuu olemaan kaupan yksilöitä, niin sitä kautta pystyy yritä itselleen lunastaa silloin, kun niitä kaupan on. Tässä mulla on rasia. Jaa, siellä on muuten koukut ruostunut. Onko tänne päässyt? Voi hemmetti soikoon. Kato, nää on... Tossa on muuten, hei, tässä on matalikko ja siinä on kalaa, mä näen luotaimesta. Tossa, joo, tässä on spotti. Siellä on, en tiedä näettekö, ette varmaan näe, mutta tässä on paljon kalaa. Noi on kuhia, ihan sata varmasti. Nyt viehettä vetoon. Kato, nää on ollut täällä ulkona veneessä nämä vieheet. Täällä on jotkut koukut ruostunut, mutta ei se mitään. Nää on tän näköisiä vieheitä. Osa on syvännelevyllä ja osa on sitten normilevyllä. Nää on tätä pallopää T90 vaappuu. Toinen rasia, jossa on sitten kaikkea randomia. Tää on yksi mun suosikeista. Tämmönen modat, kustomoitu. Ja sitten on näitä tikkumallisia. Nää on ollut ihan sika hyviä. Käydään nopeasti läpi tää väripaletti, millä mä nyt lähden ensi alkuun liikkeelle. Eli kaikki neljä vaappua, mitä mä pistän nyt vetoon, on noita taho 100 vaappuja, eli niitä tikkumallisia vaappuja. Mä lähden nyt siitä, että kaikissa on sama viehe ensi alkuun ja katsotaan, tuleeko noihin tärppejä tuolla noin. Tässä vavassa mulla on tommonen luomuväri, eli vaalea vatsa, hopea kylki ja sininen kautta musta selkä. Toiselle puolelle tänne takilaan mä pistän ton klassisen valkoisen, missä on keltainen selkä, hieman punaista tuolla kurkussa. Tuonne perään mä pistän tommosen punaisen, ihan täysin punainen. Siinä on täpliä ja hilettä hieman, mä en tiedä miksei se tarkenna. No niin. Ja sitten täällä on vähän niinku vastaava, mut se on pinkki. Kyllä talven jäljiltä jotain häikkää tässä takilassa. Ja löystynyt myöskin toi kiinnike. En uskalla pistää. Pakko mennä ilman takilaa nyt. Nyt mulla on ensimmäinen kala. Se otti aika lailla välittömästi tähän, missä oli kaikista painavin paino. Ihan selkeä kuha, kun se tulee tuolla pintaa viistään. Kuhanpoikainen tuli sieltä. Päästetään nopeasti takaisin kasvamaan. Olin tossa just nostamassa yhtä toista, laittamassa siihen enemmän painoa, niin nyt otti heti toinen samaan vieheeseen. Pinkki on selkeästi päivän väri. Hei, tää on nätin kokonen. Tää on hyvä. Hei, tää on ihan hemmetin komea. Tää on ihan mitallinen kuha. Lähes 50 senttinen varmasti. Nyt on jotain pientä kiinni. Onko ahven vai
hauki vai taimen vai siika vai lohi vai vaiko kuha. Oli muuten pieni kuha. Päästetään tämäkin nopeasti takas. Hemmetti, kun ei kalasta ollenkaan, kun koko ajan tulee kalaa. Molemmissa vavoissa jälleen kerran kalat kiinni. Hirvee meininki. Lisäkäsi. Nyt tarvittaisi oikeesti lisäkäsi. Hei, irtosko hei? Nyt muuten irtos. Hemmetti. Tässä on vähän parempi kala nytte. Kato miten vapa taipuu. Pakko olla paremman kokoinen. Meillä ei ole muita nyt verossa, niin me voidaan siirrytellä tää täältä. Ei hemmetti. Are you kidding me? Ja on taas mennyt solmuun. Sitten se on irronnut tietysti. Se on irronnut. Eikö siellä jotain ole? Paremman kokoinen, kyllä. Kyllä. Älä viitti. Saatiinpa vähän uudenlaista jännitystä tähän. Ajattelin, että fiilistellään toi paremman kokoinen kuha tosta ylös ilman moottorin pärinää. Sammutin moottorin. Kattokaa. Ei lähde enää käyntiin. Tätä ei ole tapahtunut koskaan ennen. Ei siellä tapahdu mitään. Käännystyskään se. Noniin. Yes. Nyt se lähti. Melkein haaksi rikkouduttiin, mutta ei haaksi rikkouduttu onneksi. Ei ole koskaan ennen käynyt tällaista. Mä en tiedä mikä siinä oli. Ihan mystistä meininkiä. Toi tulppa ei ollut märkä eikä mitään. En tiedä, koneet on outoja. Nyt otti vähän parempi kala. Tietää muuten siitä, että on parempi kala, että vapa vaan taipu tälleen näin. Toisaalta me ollaan ehkä nähty jo nää mun paremmat kalat. Tää oikeesti on kyllä. Tää on kyllä möhkö. Hemmetti oikein. Jos tää on kuha, niin me puhutaan mahdollisesti ihan enkkakoosta.
Näkyy hirveet pyörteet tuolla. En oo nähnyt kalaa vielä, mutta... Kuhalta se kyllä tuntui. Älä viitti! Älä viitti! Ei! On se niin enkkakala. Voi jumalauta. Otan puhelimella ihan nopein klipin. Täytyy säästää virtaa, koska mulla ei ole mitään varavirta lähdettä nyt mukana. Ja tässä voi vielä tarvita Mayday-soittoja, mutta siis joo. Moottori kyrvähti tähän näin sitten, että ei oikeastaan naurata yhtään. Mutta onni onnettomuudessa. Se mun enkkakuha muuten, niin se oli semmonen ton mittainen kuha, joka oli kiinni vatsasta. Sen takia se veti niin pirun kovaa. Ja se teki semmoset isot pyörteet, koska se tuli sieltä poikittain. Se oli niin kaukana, niin se nousee siihen pintaan kevyesti ja vetää sitä niin kuin lanaa sitä vettä. Niin sieltä tuli semmoset, että mä katson, että se on se selkäivä tai jotain. Joo, mut niin. Tuolla noin. Siellä. Siellä on semmonen pikkunen saari. Mä oon tohon joskus rantautunut. Tosin tuolta toiselta puolelta. Mut mä yritän tuulen vietävänä ohjailla tän veneen sinne. Ei tietenkään voi tuulla tonne päin. Tuolla on niin periaatteessa ranta. Vaan tuulee tonne päin, missä on kivikko. Tää on aika iso selkä, tai itseasiassa järven isoin selkä. Ja missään ei oo ketään. Turha huutaa apua. Saan nähdä, miten tässä käy. Kamerasta tosiaan loppuu akku ja just siinä ehkä pystyy jonkun minuutin maks kuvailemaan, niin mä säästelen sitä nyt, mutta jännittää miten käy. Voi vittu oikeesti. Anteeksi, mä en yleensä kiroile, mutta siis voi helvetti. Mä onneksi pääsin tähän rantaan. Tää on tämmönen about 20 metriä pitkä ja 10 metriä leveä kivikko. Siis tää on kiviranta, tätä venettä ei pysty vetää tähän mitenkään siistiä. Mulla loppuu akku ihan just. Joo, tästä taitaa tulla pitkä yö. Mä en oikeesti tiedä, miten mä pääsen täältä pois. Tossa periaatteessa ei oo mitään semmoista vikaa tossa koneessa, minkä pystyis korjaamaan tässä. Mä kerran jo sen avasin ja tsekkasin noin, mutta... Joo. Tämmönen video tällä kertaa. Haaksi rikkouduttiin tänne. Tästä on about 10 kilsaa tonne satamaa tai tonne niinku kotisatamaa. Ja tuulee tietysti väärästä suunnasta. Tossa on pelkästään kivikkoa tän saaren jälkeen. Ei oo leiriytymisvälineitä, makupussia. Tulitikkuja onneksi on. Ei oo ankkuria, ei oo melaa. Pelastusliivit on. Kuha on. Valmiiksi perattuna muuten. Jäissä. Keli on ihan ok. Tämmönen juhannus. En oo ilmeisesti ensimmäinen, joka tänne haaksi rikkoutuu. Täällä on tämmönen kyltti, missä lukee venepakolainen. Ja sit siinä on toisessa kyltissä sydän. Täällä on tämmönen ikään kuin nuotiopaikka, jos toinenkin. Joo, mitäköhän sitä duunailisi? No niin. Täällä sitä ollaan. Mä tiedän, että te ette nyt näe paljon mitään, mutta tilanne on nyt tämä näin, että odotellaan täällä aamuun. Ja vene on ihan hemmetin huonosti tässä kiinni. Tää rantaan tämmöstä kivikkoa ja pusikkoa. Tätä ei saa tähän yhtään sen paremmin. Mä pistin kuomun kiinni. Ja mä yritän tässä nyt, en mä tiedä, tappaa aikaa. Ja tässä kyllä unta saa. Tää hakkaa ihan hemmetin kovaa tuohon kiviin tuon tuulen takia. Okei, tää on nyt kova tuuli, mutta se pikkasen yltyy. Tuossa on tuo avonainen iso selkä just tuolla noin, mistä toi tuuli tulee.
semmoista. Semmonen reissu tänään. Toi tuolla on kuu. En mä tiedä, tarkentaako se sinne. Ei se tarkenna siellä. Toi on kuu. Koita tässä nyt sit nukkuu. Tämmönen hytti. Ihan siis jees, että on sen tää kabiini, mut... Sukat tois ihan nastat. Ei täällä nyt kuitenkaan superlämmin ole. Tiedätte Suomen kesä. Ja tää jyskytys. Toivottavasti ei mene vene ihan paskaksi tässä. Oi hytti. Toivotaan, ettei hirveän kova tuuli nyt tästä ylly. Ei pitäisi yltyä, mutta mä tiedän kokemuksesta, että tässä tulee aikamoiset miningit, jos tuuli yltyy. Tossa on parikymmentä metriä vettä. Kaupalla sen tähän näin. Nyt se on jumittu tähän näin, tohon kivikkoon. No niin, about 10 tuntia myöhemmin. Juomat on loppu. Ja hei, kuka sieltä tulee? Nyt tulee joku vene. Voidaan me tietysti uistellakin. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Huononkin kalareissun aina pelastaa hyvä tarjoilu. Okei, on mulla täällä alla tommonen. Ja just loppuun asti. Terkut täältä editointipöydältä. Terkut täältä editointipöydältä. Mua vituttaa ihan superankarasti. Lähes 300 euron mikrofoni ei oo tallentanut ääniä. Monenkaan klippiin, mitä mä yöllä kuvasin, ja ei myöskään tähän spiikkiin, se vaan rutisee ja pätkii se ääni. Mitä helvettiä oikeesti? Käydään vielä läpi tää, että mitä tossa oikein tapahtui siis. Tässä olen minä uistelemassa paatillani, vetouistelemassa. Siellä on yksi mun avoista. Tää on iso selkä. Monta kilometriä on tää pituus ja leveys tässä näin. Tässä on syvää vettä, 40 metriä. Täällä minä soutelen menemään. Tuuli tulee täältä. Tää on yhdellä kädellä vaikeeta, mutta mä nyt silti piirrän. Tuuli tulee täältä. Moottori sammuu ensimmäisen kerran tässä näin. No, mä saan sen kuitenkin käyntiin, kun vene on jossain tässä näin. Sit mä ajelen täältä. Saan tossa sen yhden kuhan. Vähän tonne päin vielä, tossa. Tai jossain tossa. Vene sammuu siihen. Ja sitten mä en pysty enää ohjaamaan mitenkään. Täällä on kivikkoa pelkästään. Mutta se onneksi osui just semmoiseen kohtaan, että toi tuuli painoi ihan vaan kun mä rattia siinä kevyesti kääntelin ja sitä perämoottoria kääntelin. Niin mä sain ohjattua veneen tähän näin. Tähän rantaan. Jos vene olisikin ollut tossa silloin kun se sammui. Mä en olisi mitenkään saanut sitä tonne. Se olisi painunut tänne kivikkoon. Ja koska mulla ei ollut ankkuria mukana,
Mä en voinut pysäyttää sitä venettä, vaan se vaan meni. Mulla ei myöskään ollut melaa mukana, niin mä en päässyt tuolta yhtään minnekään. Mitä siis tästä opimme? Opimme varmaan sen, että pitäkää tollasissa moottoriveneissä aina pelastautumisvälineet mukana. Ankkuri ja mela ja pelastusliivit on tosi hyvät lähtökohdat, jos ei ole mitään varamoottoria. Jos olisi ollut syksy tai kylmempi yö esimerkiksi, mä olisin joutunut soittamaan pelastuslaitokselle. Ja sen takia kannattaa oikeasti olla puhelin aina messissä ja akku täynnä. Ja mahdollisesti vielä myöskin varavirtapankki tai lähde. Se olisi ihan jees. Valitettavasti mulla nyt ei ollut oikein juuri mitään noista mukana, mutta onneksi oli lämmin yö. Yritin siinä katsella kyllä, että olisiko ohikulkevia veneitä, mutta ei mennyt yhtäkään ohitte siitä siinä aikana, kun mä siinä olin. Ei mulla tällä kertaa muuta. Kiitoksia kattelemisesta. Olkaa turvallisesti vesillä. Pitäkää itsestänne huolta. Hyvää loppukesää kaikille. Nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro. Yeah.